joo. Mitä kuuluu? Oho. Tätä teen! Minä perämällä! Bye bye, Chewie! Oi oi! Wait! Oi oi! Väkki! Hiljaa! Ei me mitään hemulia olla. Ei me mitään hemulia olla. Eikö sä pamputet? En mä halua. Nyt mä pampasin. Sinä haluat pois voitin. Mä en saa pois voitin. Ei toi jauhu. Leevi ei saa katuta. Et sä näin. Et sä nainen. Moikka! Etuikävä! Me tehdään semmonen homma. Mun pitää laittaa mikki tähän. No niin, nyt mä saatiin mikki ja oli hyvä. Tuli himaa. Nyt ehkä kuuluu paremmin, koska mulla on mikki tässä. Joo, kuuluu paremmin. En mä leiki. Enhän leiki. Enhän leiki. En leiki. Mä kuvaan video. Avain tänne. Pompulla tänne. Se on minun. Ei oo. Se on minun. Ei oo. No noin. Mitä kaita tekis? Mut tässä oli tämmönen ihan turha video, en tiedä miksei. Tää oli vähän semmoista kevään alkua, tuo yksi jahtaa tuolla perhosta. Ja nyt tuli mullahan ei sitten ollut muuta. Tää oli vaan tämmönen kevättervehdys. Moro!